Toi muuten pömpelö. Joo. Voiko tähän videoon oli varmaan 1 000 000 piippausta? Ei kannata välittää niistä. Joo, ei kannatakaan. Me ollaan 2 ihmistä, jotka yksi niistä pärät ideansa päähän luoda tubekanavan. Toinen alkoi tekemään. Ensin mä tein semmosia tylsiä shorts-videoita. Mä aloitan alusta. Ultrarannan kanavien tarina. Ensin mä tein tylsiä shorts-videoita parilla kanavalla. Sitten mä siirryin tekemään puhelimella pelivideoita. Tieteet tietää. Ultra-kavai BSP. Joo. Ja sitten me siirryttiin tähän kanavaan. Sitten mä tein myös Tää saatte renderatakin tän maailman, mutta renderitdistanssi laitetaan kyllä ihan pienelle. Sitten mä tein myös Arcane Editti-kanavan, jota mulla ei enää ole. Mulla ei myöskään muuten by the way ole mun MSP-kanavaa. Ja mulla on tällä hetkellä myös se Mamio-kanava. @suolapertti. Miksi et sä muuten tee enää MSP-kontsaa? No riippuu, mulla ei oo sitä enää mun koneella. Holy flipping shit, this is shit. Vois mä kyllä tehdä MSP1-video jossain vaiheessa. Ehkä. Mä kyllä siis pääsen kirjautumaan takas meikäläisen molemmille käyttäjille. Mun MSP-kanava YouTube-käyttäjistä ei ihan vaan Ultrapika 4. Näkyvyys. 2 lohkoa. Ja me sitten laitetaan nää sen takia tälle, että toimisi paremmin mun tietokone. No niin, nyt katsotaan toimiko tämä yhtään paremmin. Render distance pitää laittaa pieni. Se on melkein iso. Render distance. No se, niin se näkökenttä. Lähtee tuo kuvia. Ei edes. Niin näin se toimii hyvin. Render distance on ilmeisesti. Ensin mä katson lampeja. Oh shit, this. Piip. Joo, mä edetän ne myöhemmin. Ai niin. Mä spammasin literally kylän viereen. Ootapa. Mun OG-mine katsoi, että muistaa kanat on mun vihollisia. Vaikka mä en edes syö kanaa in real life. Mä literally spammasin kylän viereen. Oi joo, mä en oo ikinä ennen löytänyt kylää vielä. Kertaakaan. Mun mainonnut pelailuja vaikka. Paitsi sillä meidän servulla. Niin. Sitäkään mä en oo käynnistänyt kyllä hetkeä. En mäkään itse asiassa oo koskenut aikajarrutukseen pitkään aikaa. 3 freimiä. Sähän sanoit, että tää toimii vähän paremmin. Jos on 6-9 nyt. Mä menen nyt kyläläisen talo. Ei, en meekään, mä kuulen kyläläisen äänen. Nekki, mene pois siitä. Ei saa olla. Itse asiassa onko kyllä vähän pinnalla? Ei. Mä voin muuta vaan hakun niitä neikariksi. Joo, älkää lapset sanoko tuolta sanaa. Ja mä voin nyt blurratakin. Niin voi. Hyvä. Mä kössin näille uitit. Kiitos. Fortnite-videota tulee ehkä, jos mä saan jossain vaiheessa löytää, niin tosin ehkä erille kanavalle. Ainut mitä minä tarvitsen nyt on niin sänky. Että minä kuulisin off-spawnilla. Ja leipää.
Mutta mä en vaan jaksa. jonkun Holy shit. Holy moly, mikä? Holy. Onks täällä kyläläisen sänky? Ei tiedä, ne on Oi, enää. Ne on mukaan köyhiä nää kyläläiset, kun näillä on varaa sänkyyn, mutta sit näillä on tämmösiä juttuja täällä. No yliopeita. Jep. No, yliopeita. Mä varmaan edistytään tässä survivalissa paremmin kuin nimettömässä mun koskaan. Mä spannasin muuten nimettömässäkin nokasia puiden luo. Mä vihaan nokasia. Mä en. Mä vihaan pikkukyläläisiä, jotka ärsyttää. Mä vihaan pikkujaskoja. Pikkujaskat on pikkusammoja. Ai nekki musta. Ultran ja... Ehkä me väännetään tää nopee Ultran ja Filip 07 entinen PSP-nimi. Ultran ja Filip 07. Oi että tää on täydellinen talo, mä en tarvikaan muuta kuin tämän talon vaan. Kohta Elia vaihtaa sen kanavan nimeksi Filip 07. En ihan. Miks täällä? Mun kanavalla puhutaan nyt susta Filip 07. No. No kun kaikki pitää vääntää ja kääntää PSP-kielellä. En mä halua meidän nimiä kertoa. Niin et hän joka pelaa nyt on Filip 07 ja mä oon ihan vaan Ultra. Se laittoi vaikeustalon rauhallisesti. Mä varmaan enemmän puhun videoissa sitten kun mulla ei oo kurkku enää kipeä. Login tunkää sitten kun jaksaa. Tai nyt tässä mä en edes tee melkein mitään. Eli ette voi pakottaa mua tekemään vlogia, koska ette kuitenkaan kattois sitä. Jee! Mä pelaan. Ja No nythän tarpas runnan pikkuses muuttimme. Joo. Mut mä kyllä pysyn tosta alos. Videon aloituskello! Joo! Hei, ota se mukaan oikeesti. Etä sulla vissiin pikaksi, että se Joo mut. Noniin. Video aloitus. ja se alkaa nyt leikistä nyt vasta se video. En yhtään. Morjesta vaan kaikille. Ja tänään me pelataan Minecraftia. Me pelaamme tänään Minecraftia. Vitsi paina sitä. Jee, video aloituskello. Videon aloituskello is back. Jees. Mä en edes ehtinyt käyttää varmaan sitä. Aikaisemmin. Kuunnelkaa nyt niitä sulosointuja, mitä videon aloituskello sanoo. Teidänkin pitää painaa meikäläisen kanavalla kelloa. Niin saa Ei. ilmoitukset uusista videoista. Tilausnappia ja kello on niinku näin kovaa. Tilausnappi kello ja tykkäys. Se ei ole sen verran. Smash the tilausnappula and the like button. Äntte kello. And touch all of it. Noi. Thank you very much if you press the kello like this. And not like this. Press it too much. Yes. No niin, siinä oli hyvä ralli-englanti esimerkki näille pikkuvauvoille. Joo. Pikkuvauvoille. Osa niistä kyllä itse asiassa on mun ikäisiä tai sitten vähän mua nuorempia. Mä tapaan tän kyläläisen. Ja jotkut on mua ehkä... Hei, mutta ei saa näyttää väkivaltaa video. No niin, lähtehän se poistaa mun talo. Joo, ei saa näyttää väkivaltaa video. Ellei se sitten jotakin... Niin sinä siitä kämppämästä minun talolta pois. Milloin Minecraft-sketsi? Taas tää sama... Äijä, no niin, lähihän siitä. Käppänä menee sinne. Mä ajattelin upgradeata tän talon sitten, kunhan tätä on paljon tarpeeksi tätä. Mutta
Pertin ja Martin. Siis 40 fps, 50 fps. Ja kato kuinka paljon HC. HC. Mikä hertsia? Sanoinko mä just, että älkää tulko häiritsemään mua! Se erityisen paljon kun sinä on pikku paskina. Mene sinä siitä nyt kävelee, äläkä häirihe. Tärkeä se. Et mene sinnekään. No niin hyvä, kiitos. Joo, ei kannata häiritä mun veliä. Apino, et mene nyt aukomaan ja laittamaan sitä ovea kiinni. Airon kulemi. Mä en hoksannut sitä. Milloin otetaan siltä Iron? En tiedä. Seuraavassa jaksossa. Ja siellä me nähdään seuraavassa. Hetkinen, meidän pitää ottaa, että tulee yö, niin me voidaan vasta sitten sanoa toi. Joo, ei sanottua sun vielä merkittä. Tää video on varmaan jo 3 kertaa mukava sovellus, niin me löydettiin videolla aloituskella. Voisitteko vaikka olla turpa kiinni, me yritetään kuvata tää. Hei, tää on muuten tuonne kaikki tänne keskelle. Ups. Ei, nehän lähti pois. No mitä? Kuka ei mene mun kämppää? Vitsi idiootti, mene pois mun kämpästä! Tajuta, on mun kämppää! Et tuu tänne enää häiritteen. Ja seuraavassa videossa varmaan täytyy blokata se ovi. Mä blokkaan sen jo nyt, ettei meidän tarvitse blokata sitä. No nyt ne ei tuu tänne. Ei hitsi. Mä voit tehdä noin. Se on fysiikallakin jo vasta. Paitsi jos mä teen niin, että... Niin et halua edes nähdä. En. Mä ärsyttelen. Miksi tuo paska vois mennä rikki vaikka vähän nopeammin? Perusmainen mun pelailut Filip 07 kanssa. En mä oo Filip 07, en mä oo 07. Niin, mutta kun sun BSP Filip Niin joskus. oli silloin 2017. Kattokaa kun mä pompin, kattokaa Perus mun veli tekemässä lapsille kommentti. pikkulapsille siis. Katkamätkö mä pompit, katkamä pompit. Tulee kontsaa varmaan omalle kanavalle vähän myöhemmin sitten, kun kykenee tekemään kontsaa, niin... Muuten oikeesti, jos ette käy täydellä sekunnilla tilaamassa sitä mun velin kanavaa, niin mä pidän varmaan 1 000 000. Täällä ei tuota mitään blokkeja täällä, ui jumala itsen. Tuota ei tarvitse se blokata. Jumas leisi. Tai jos sitten yksi tyyppi, joka tuli tuonne taustalle yhdessä. Ei kuule sitä, koska se on mun fysiikkalöillä. Niin. Ei kun hups, mä painan vahingossa väärin. Mut siis jos me tehdään näin, niin mehän nähdään tää. Niin ne taustaäänet ei kovin hyvin kuulu, vaikka siihen kuinka huutais. Ei kun niin. Eikä ne kuule tätäkään kyllä kauhean kunnolla. Mutta siis... joo... Ei oo tarkoitus puhuakaan millään ylivoimakkaalla äänellä. Mutta semmosella, että sen kuulee videolla. Niin. Noin, nyt se on hyvä. Mutta se tunnistaa meidän äänet, kun me puhutaan täältä asti. Niin. Ja nyt jatkuu tää meidän maini muu, koska video ei oo tarpeeksi pitkä. Oho, yllättävän hyvin. Mitä jos tehdään näin? Avataan toi. Ei ne pääse sieltä. Ei ku... No oho! Tää on view distance, ei render distance. Niin. Mikä se Sinä! render? Minä! Kuole! Paskiainen, mene nyt. Mikä se render distance sitten oli? Eikä blog. Kuka on vammanen neekeri meni mun sänkyyn, lähdepä pois siitä. Se on vielä tuolla ulkopuolella. Pois!
Kiitos. Ei kannata tulla mun veljen taloon. Nyt me nukumme